Jätän tyhjän kotikaupungin. Nyt aion jättää muistoihin. Meillä on täällä saapunut vieraita Helsingistä. Jees. Kerro, ken olet? Kimpe. Päätit tulla katsomaan Lahden rautatiepäivää ja tapahtumia tarkemmin. Kyllä, pitää paikkaa. Näin siinä lähetys jatkuu Lahden rautatiepäiviltä. Mietin juuri, että pitäisikö tässä vielä lähteä tuon mikrofonin kanssa tuossa vähän kävelemään. Se ei nyt valitettavasti kanna koko tapahtuma-aluetta, mutta jonkin matkaa kyllä. Eli tarkoittaa sitä, että voisin esimerkiksi lähteä käymään tuossa viereisessä dieselveturissa. Mitä luultavimmin tämä mikrofoni kantaisi sen matkaa. Mitä luultavimmin se kantaisi sen matkaa ja näin poispäin. Täytyy vaan miettiä, että miten tämän saisi tämän paikan niin, että tähän ei tule ketään ylimääräistä pelipaikalle, vai voitko se jäädä vahtiin? 5 minuuttia. Kuinka kauan? Voisin mennä aina, kyllä. Tässä just yritän kysellä, että onko mitään mahdollista. Just tässä nyt huomasin, että yksi lapsi meinasi juosta, että sehän olisi ollut ihan töpinöissä, kun se tänne olisi päässyt. Hei. Terve. Tää on sellainen puoliavoin paikka, koska silloin kun tässä ollaan paikan päällä, niin ei ole niin hirveästi tarvetta pitää tätä paikkaa lukittuna, vaan täältähän saattaa jopa saada haastatteluja. Itse asiassa tähän muuten tuli joku Lahden rautatiepäiville joku kävijä. Joo. Kukas siellä mahtaa? Eero Haikkala. Mikäs sut sai tulee Lahden rautatiepäiville? Mä matkustan junalla aika paljon, niin jos sitten kirjoittelen vaunut orgiin aika usein. Sä kirjoittelet vaunutorppa. Kyllä, joo. Mä paran siellä jo Eero Haikkala tosiaan, hauska nähdä. Herra, sä oot ihan selkeästi sitten omistautunut tälle harrastukselle. No harrastuksena kyllä, joo. Kyllä. Mistä lähti? No bussiaikataulusta oikeastaan lapsena, niinku Lahden bussiaikataulusta aikanaan. Niin. Sitten se laajentui juna-aikatauluihin jossain vaiheessa. Joo. Tänne päin. Ja nyt sitten päätit tulla tänne. Kyllä, joo. Joko sä Heinolassa kävit? En käynyt vielä, en. No et sä sitten enää kerkeä, kun Niin, kyllä, joo. Ei haittaa yhtään. Täällä käytiin pian noissa rautatietä ilmeisesti katsomassa. Kyllä. Just jotain postivaunua sinänsä, että se postivaunukin on vielä jossain tossa. Niinpä, pitäisi aivan. itsekin päästä vielä näkemään. Mä en ole nimittäin sitä päässyt näkemään. Täällä on muuten postivaunukin sitten tarjolla ja näin. Joo, mutta hyvää kesän jatkoa. Hei, kiitos sulle. Kiitos, hei. Kiitoksia. Tässä oli siis vieras täältä tapahtumapaikalta. Paljon täällä ihmisiä käy ja se on ihan hyvä asia. Ja sitten me näemme parasta aikaa sellaisen oudokkon valoilmiön. Nimittäin aurinko paistaa. Aurinko paistaa, mikä on verrattain aivan käsittämätöntä. Mutta se on hienoa, että aurinko paistaa. Tässä on Marita Taavitsainen. Vittu kun mä pääsisin tästä lähteä nyt irti, niin mä voisin lähteä näyttää. Mulla olisi tää kotikenttäetu tässä hommassa, mut toi vanha tie tuolta ajat Ahtialaa ja lähdet ajaa sitä vanhaa tietä tänne, niin sieltä löytyy mun mielestä tossa on helvetin hyvä paikka. Ja sit jos sä haluut, sehän peruuttaa takaspäin, että sun kannattais ottaa ne kuvat silleen, että se veturi on niinku normaali. Kun ei se pääse kääntyä, kun ei se ole kääntöpöytää. Otetaan. Siinä oli Marita Taavitsainen. Ja tästä tuli muuten oikeasti mieleen, että jos teitä kiinnostaa saada hyviä kuvia tästä junasta, niin itse asiassa sehän lähti jo se juna. Mutta paluumatkalle, kun se juna tulee, niin jos haluatte saada siitä kuvia, niin kannattaa jostain Ahtialan, Mäkelän ja Vierumäen väliltä etsiä
sellainen paikka, mistä pääsis sitten mahdollisesti jostain sillalta tai rinteeltä kuvaamaan. Nimittäin siitä saa ihan hienon kuvan siitä höyryveturista. Ja täältä lähtee kohta linja-auto torille. Olikohan se joku 60-luvun tuote tämä kyseinen linjabiili. Mä sitäkin kävin jo tuossa vähän kyselemässä ja katsastelemassa, mutta enhän minä onneton nyt sitten muista sitä, että miltä vuodelta se oli, mutta vanha se on ja tyyli on juuri sitä sellaista, millä minäkin joskus olen kouluun kulkenut. Linja-autothan käytetään yleensä loppuun, hyvinkin loppuun, koska ne ovat kalliita hankkia. Niille halutaan se mahdollisimman hyvä kate. Tietenkin totta kai yritys haluaa saada mahdollisimman hyvän katteen näille linja-autoille. Ja näin pitkiä käyttöikiä linja-autoille saadaan tietysti sillä, kun liikennöitsijät huoltavat niitä säännöllisesti. Niissä aina kun ilmenee vikaa, niin korjataan ja näin se tietysti on sitä ajoneuvon parasta mahdollista huoltoa. Jatketaanpa tästä. Tän tyhjän kotikaupungin nyt aion jättää muistoihin. Kun tuijotan mä ruutuun vanhan television. Muistan kun juoksin perään pallon mä läpi synkän laita kaupungin. Ja alla vaunusillan yksin haaveilin. Mun juna kulkee vaan, kulkee, on sillä suunta tuonne pohjaan.